Suunnilleen vuosi on meillä ollut nyt tämä Tesla, eli Long Range 3 takana näkyy, missä kunnossa se on vakiona. Eli tarkoittaa nyt sitä, että jotakin pitäisi keksiä tuolle autolle. Ja mitä myös sille keksittäisiin, tietysti madallettaa sitä pikkusen. Ja olisi varmasti hyvä käydä läpi paljon siinä speksejä tuossa madaltamisessa, koska mitä on tutkinut YouTubesta, niin hyvin vähän on sitten ihan semmoista detailitason juttua, mikä just sinua voisi kiinnostaa, kun laittelet madallusjousia autossa. Mutta ensinhän meidän pitää tietysti ottaa mitat talteen, mitkä ainakin itsellä ensimmäisenä unohtuu, kun ruvetaan madaltamaan auto, niin sitä ei tiedä, että paljon se nyt putoaa loppujen lopuksi. Tää korkeushan mitataan aina tuosta navan keskeltä. Eli ihan keskeltä ja sitten tuohon kaareen. Sille minä olen ainakin sen tehnyt. Miksi ei maasta? No siksi, kun me vaihdetaan vannetta ja muuta, niin silloinhan se auton korkeuskin tuohon kaareen myöskin kasvaa. Ja sitten taas ei tiedä, että mistä on kysymys. Niin otetaanpa ihan karkeasti tälle. Mulla on nyt kynää tässä ja suunnilleen keskelle laitan tuota. Otetaan siitä mitta. Vehkeet pyssyy niin 390 milliä on aika tarkka. Ja se on just tuohon kaareen. Me pystytään helposti sitten mittaamaan se myöskin, kun on laitettu vieterit alle. Katsotaan vielä takkaa varuilta. 385 milliä suunnilleen on se etäisyys. Millin tarkkuudella tuosta navan keskeltä tuohon kaareen. Niin nyt kun me heitetään sinne madallusvieterit alle, niin nähdään sitten heti, että paljonko se on. Mut meidän pitäisi varmaan ruveta töihin pikkuhiljaa ja otetaan auto pirttiin ja ruvetaan purkamaan. Minkä takia autoja madallettaa? Voi olla, että siinä on ulkonäkökysymykset. Matala auto näyttää monesti vähän paremmalta. Saahan sitä wheelcappia siitä pienemmäksi ja renkaat ja vanteet istumaan paremmin. Toinen voi olla ajettavuus. Ainakin tässä Tesla Model 3 alkuperäinen alusta on aika pintakovaa ja tässä tapauksessa minä hain siihen pintaan vähän pehmeyttä, mutta myöskin sitä ulkonäkökysymystä, että saadaan sitä wheelcappia vähän pienemmäksi. Katsotaanpa ihan ekaa nuo jouset, mitkä me ollaan laittamassa. Nämä on mulla tässä. Ja vaikka tää nyt on Eipahin laatikko, niin todellisuudessa täällä on HR-jouset. Ja nää on tarkoitettu just tälle mallille, just tälle long range-versio. Ja jos mä googletan näitä HR-jousia, niin sieltä saattaa löytyä ihan mitä vaan tietoa, että paljon ne madaltaa. On 1,2 tuumaa, 1,5 tuumaa, 30 milliä, 35 milliä. Tässä jaksossa nyt selviää, että paljonko ne oikeasti puottaa, niin kuin muistat, että katsottiin se kaaren mitta. Tässä mulla on nyt etujousi, ja niin kuin huomaa, niin HR sininen tämä on, ja tuolla tästä näet tuon koodi. Näitäkin on montaa erilaisia, niin 286501VA ja F niin kuin front tarkoittaa, niin ne on nyt nämä, mitkä laitetaan alle, ei mitkään muut. Ja sitten jos katsotaan vielä tuota takajousta, mikä on vähän järreä, tässä on siis erillisjoustus takana, niin tässä on kanssa 286591HA Rear niin kuin takaa. Eli tämmöset. Ja mulla on odotusarvona se 35 milliä madallusta. Performance-malli on pikkusen matalampi, ehkä 10 milliä lähtökohtaisesti. Ja se aiheuttaa myös sitä ristiriitatietoa aika pitkälle. Mutta mitä meidän pitää nyt tehdä seuraavaksi? Pitää ottaa tuo auto ylös ja se on aika monimutkainen, tuskainen prosessi siinä mielessä, että kun en halua pitää sitä 2 tunkin varassa pelkästään. Ja nämä maksaa jostakin tarvikekaupasta niin muutaman euron kappale, niin ei kannata nyt ruveta säästelemään jollain jääkiekolla yritetään kikkailla mitä ylös, vaan ihan vaan tilaa nämä ja sillä hyvä. Se on tämmöisellä ei ihan niin virallisella Tesla-pajalla niin keksittävä ratkaisu. Ei muuta kuin tunkilla auto ilmaan, klappi ja eturenkkaan alle, että saadaan tuo 4.4 tuohon laitettua. Sen jälkeen ruvetaan laittamaan sitten lisseklapia sinne alle ja laskettaa auto siihen, että saadaan tuommoinen fiksu rakennelma siihen tehtyä. Ja se saatiin nätisti ylös ja toiselle puolelle sitten sama homma. Tuosta nyt Tesla-sovelluksesta sitten etukontti auki. Se on aika paljon muovia ees. Nää pitää nyt ensin ruveta purkamaan tästä pois ja katsoa mitä se alta löytyy. En ole ikinä kurkannut Teslan konepeli alle sille, että mitä täältä muovin seasta löytyy, mutta katsotaanpa.
pois tämä homma. Sieltä näköjään lähti jo ensimmäinen. Oho, tämähän lähtee tästä. Yhteensä 70 millillä kiinni. Joo, ne on aika helpossa paikassa ne pultit. Piät kyllä löytyy. Seuraavaksi nostetaan tämä konepelti pois. Oi vittu. Super Manifold. Katsokaapa tätä juttua tiellä, kun Tesla on miettinyt tämän iskarin yläpään kiinnityksen tälleen mukavasti. Eihän siinä mitään 3 pultillahan se on kiinni ja 13 milli. Ja se on miettinyt se just sillä, että mahtuu tuo hylsy tuohon reikkään. Ja nyt kun mulla on tämä iskari vähän vinoossa tiellä, tai tuo vähän vinoossa, niin tämäpä ei mahukka. Pitäisi vielä ohuempi olla tämä hylsy, mutta ehkä minä oikeasti ottaa siihen keksin. Kun sitten tää taas tänne toiseen reikään, tästä 3, niin tää 13 millinen, niin se sitten lupsahtaa ihan nätisti tuohon nuinikkeesti. Mutta ennen kuin me mennään tähän, niin otetaan pyörät poikki. ET40 näissä orkkiskumeissa. Jaa. Annapa tämä auto alle. Tämä ei oo tiedä. Tuossa on se meidän potilas. Iskari poikkeaa sitä kautta tietysti tuo jousi. Siinä meillä on ylävarsi, olkavarsi. Nuo pitää varmaan jollain keinolla ottaa poikkeen. Sitten jotaanko tietysti tuolta poikkeen. Ja iskari alapää, mutta hyvin tämmöistä perinteisen näköistä hommaa, että ei tämä niinku saksalaisesta insinöörisuunnittelusta hirveästi kyllä poikkea. Varmaan on kahtonut moni siellä saksalaisen auton pajottaja, että kylläpä lähtee helposti tuo pultti irti. Niin, toistaiseksi. Ainakin itellä ollut noissa Bemareissa ja Audeissa, niin se on siinä vaiheessa vasta lopettanut jumiimisen, kun se on ollut nestemäistä koko pultti. Ui. Se oli helppo hämmentävä pottu. Sittenhän meillä niinku oikeesti olisi muuta kuin iskari alapää ottaa pois ja ne yläpäästä ne 3 pulttia. Mut alapää ensin. Jotenkin tuntuu silleen laittoman helpolta tämä homma tähän asti. Pultit on lähtenyt auki. Tehdään sitten kääpänen hylsy tuohon. Tämähän se meillä pahin oli tämä, kun se eipä ollutkaan pahin. Nyt se on vähän, että miten me tämä saadaan täältä pienätettyä pois, että mahtuuko tämä ylipäätään mistä tulemaan. Katoppa kuka tullos. Huhhuh. Ei tielläkään niinku mitään ihmeellistä ole. Ei muuta kuin toiselta puolelta. Tuosta jos katsotaan noita iskareita, niin Teslan alustahan on vähän sanottu, että se on aika pintakova. Ja minä sen nyt uskon, mistä se johtuu. Mutta otetaanpa ensin tuo esijännitys. Se on ihan niinku keleka-iskareissakin esijännitys, niin talteen. Lähdetään tästä oikein puolen iskarista liikkeelle. Saatana, kahvin keittimestä lähtien tässä. Pöydän, vittu. Myöhän mitataan se tuosta ja mitataan se vaikka tähän pintaan, niin suahan se tuosta ei. 25 senttiä, 250 milliä on tämä iskun pittuus tässä ja nyt kun myös vapautetaan yläpiästä irti, niin nähdään sitten se esijännitys. Mutta sitä ennen meidän pitää tietysti niin laittaa nuo puristimet siihen kiinni, että se jotenkuten tämä homma onnistuu ennen kuin vapautetaan tuo yläpiän pultti tuolla.
Jousan puristelu onnistuu kyllä tämmöisellä budjettimallin puristimelläkin vallan mainiosti, kun ne jaksaa vaan asetella kohdalle. Suosittelen kuitenkin semmoista 200 € maksavaa hydraalimallin puristinta, millä se ainakin turvallisesti onnistuu ja huomattavasti nopeammin. Muista puristella nuo molemmilta puolin tasaisesti, niin se on sitten helppo homma. Jopa tietyllä tavalla pelottava tilanne tuossa. Muista purkuvaiheessa ottaa iskari yläpäästä suora linja iskari alapää haarukkaan siten, että saat ne samassa linjassa takaisin. Et saat nuo 3 pulttia aseteltua auton runkoon kiinni ja iskari alapää sitten sattuu suoraan alatukivarren omalle paikallaan. Just riitti tuo. Nyt on orkkisjousi ja tässä on tuning-jousi. On se aika radikaalisti lyhyempi jo ainakin. Tää tuning-jousi ja sillä varmaan saattaa aika paljon pois sitä pintakovuuttakin. Mittaillaanpa vähän se. 38 senttiä, 380 millinen on tämä orkkisjousi. 31,5 senttiä pitkä. Tuninkin jousi ja tämähän varmaan mennään aika helposti jopa paikalleen sitten voisin kuvitella. Joo. Yläpää kannattaa laittaa samalla tavalla paikalleen kuin irrottaessa, eli se on suunnattu suhteessa alapää haarukkaan. Muussa tapauksessa se ei asetu kohdalleen sinne paikalleen ja tarkoittaa sitä, että se jääpi sitten nitisemään. Hyvä. Tuo on totta vie kiinni tuolla ja kaikki tuli sinne tarpeellisesti paikalleen. Kun seuraava. Tämähän se on se yksi juttu, miten saadaan tämä nyt sitten tänne, mutta eiköhän se siitä. Tämähän on vierinpäin tämä iskari. Ei saatana. Noin, tuohon ja täältä sitten lähdetään. Noin. Se olisi ensimmäinen mikä on kiinni. Tuosta videon deskistä allalla, eli kuvauksesta näkyy myöskin nuo momentit, mihinkä nämä pultit pitää kiristää. Niin kannattaa tsekata sieltä. Asennusjärjestyksessä ensin pujotetaan iskari paikalleen oikeisiin kohtiin, sen jälkeen alapään pultti kiinni alapään haarukasta. Sitten siirrytään yläpään muttereihin paikalleen, laitetaan reaktiotanko ja oikeat momentit eri pultteihin, jotka löytyy tuolta videon kuvauksesta. Sitten laitetaan vielä yläpään momenttiin kiinni kunnolla, jonka jälkeen aloitetaan mukavasti ja rentouttavasti kasaamisvaihe. Laitetaan frunkin kotelo paikalleen 7 pultilla niin kuin se oli lähtökohtaisestikin. Ja sen jälkeen sitten napsutellaan vielä kaikki nuo liittimet, mitkä on ehjiä, niin paikalleen. Pannahan nyt luukku kiinni. Mä niinku tietyllä lailla semmonen työvoitto. Antaapa olla vielä pukilla tuo ja jatketaan kohta. Täytyy sanoa kyllä, että pikkusen pelotti näillä tämmöisillä Piltemän puristimilla tuo niin kuin näette tuosta videosta, mitenkä kovaa se oli se esijännitys niissä, että saa ihan niin kuin miettiä, että mitenhän tässä käypi, mutta hyvin se Piltemän satsi kesti vaan. Mutta ehkä minä jatkossa ostan semmosen hydraulisen käsikäyttöisen jousipuristimen MacPhersonille. Musta tuntuu, että nää alkaa olla vähän niinku nähty nämä puristimet, mutta pistetään tuohon pakettiin takaisin. Hyvinhän nämä asiassa ajaa tuolla takajousissa, ei minun käsittääkseni näitä ennen tarvita, että ne on niin paljon helpommat. Kyllähän muutaman kympin setiksi kyllä toimii ihan ok. Moni on varmaan huomannut, miten hieno otsalamppu mulla on. Mulla on tämmönen Armyteki, tämmönen valo. Näin, tässä on paljon kaikenlaisia toimintoja ja muita, niin näitä saapi Armytokilta näitä lamppuja, muuten mä laitan tuohon videon kuvaukseen, mistä niitä saapi. Hajoska mitään TV-koodia käyttää, niin saapi semmosen pikku alennuksenkin sieltä.
Tää on semmonen lampu, missä ei ole valoa, ei ole ihan täysin valakkea, vaan se on pikkusen kellertävä. Ja minusta näihin remonttihommiin aivan oiva peli ollut, eikä ole kalliskaan. Katsotaan sitä videon kuvauksesta, niin lisää tietoja. Nyt olisi siirrytty toiseen vaiheeseen tämä jousien vaihon kanssa ja takajoussi. Tää pitäisi olla nyt paljon helpompi ja nopeampi mitä nuo etujousien vaihot, koska nyt on pyörä otettu pois. Katsotaanpa miltä täällä näyttää. Tuolla on tuo takajousi. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että otetaan iskari alapian pultti pois ja sitten alatukivarren pultti pois. 2 pulttia taitaa just näkyä sinne. Niin ne piestetään pois. Ja sitten tunkilla lasketaan tältä alapuolelta tämä jousi suoraksi. Se tippuu suorastaan sylliä ja sitten vaihdetaan vaan toinen jousi sinne sisään. Kokeillaan mitä tapahtuu. Nyt rupesi nousemaan tuo, eli pultit irti. Vähän kokoja siellä on tarjolla. 2, 1. Se olisi irti. Nyt pitäisi joustopi löysätä sitten. Tuli tuo. Oikein iisisti tuli tuo jousi pois tuolta. Sieltä se tuli. Vakio takajousen ja HR-jousen kanssa. Otetaan vähän mittoja talteen. 335, 330. Eli tämän pitäisi nyt mennä ihan niin kuin nätisti suorastaan paikalle. Takajousen laitossa kannattaa muistaa puhistella nuo kaikki kumiosat ennen kuin niitä rupeaa laittamaan paikalle. Sitten se jousi käy vaan oikeastaan yhin päin ja siinä on nuo kumin nystyrät, niin ne tulisi niihin oikeisiin koloihinsa. Iskari kun on irti, niin se on helppo työntää. Sen jälkeen tunkilla nostatetaan alatukivartta sille, että me saadaan alatukivarren pultit ja iskari alapään pultit mukavasti kiinni. Sitten lyödään vaan oikeisiin momentteihin, mitkä löytyy tuosta videon kuvauksesta. Ja ei muuta kuin... se on 115 se. Ja samaa pannaan tuolla iskari alapään pultit. Se on siinä. Kyllä pyssyy. Noin ikkäästi. Se olisi siinä. Eipä ollut kovin häävi homma laittaa no takajouset. Pakki kun on menossa kiinni päin, niin tässä vaiheessa on hyvä muistuttaa, että tykkää ja tilailehan kanava, jos Tesla-kontsa kiinnostaa. Nyt on madallusoperaatio saatu tehtyä tässä ja laitettu niin sanotut -30 jouset alle. Ajossa tuntuu tosi hyvältä tämä auto, että ei mennyt kovaksi. Minä sanoisin jopa, että se tietynlainen pintakovuus hävisi poikkeen tästä normaalista katuajamisesta. Eikä ole ainakaan vielä raapinut mihinkään. Et niinku siinä mielessä aika onnistunut modaus. Kohta mennään tallille takaisin tämän koeajolenkin jälkeen mittailemaan sitten todelliset tiputuslukemat siitä syystä, että kun ne laittaa ne jouset, niin ne ei ole ihan tekkeytynyt vielä paikalle, niin se saattaa se ero tulla 10 kilometrin ajonkin jälkeen sitten vasta niinku, tai korkeus normalisoitua siihen mihinkä ne jouset puottaa. Innolla ootan kyllä, että oliko se 25 milliä vai 35 milliä vai mitä se olisi todellisuudessa se tiputtaminen. No mitä tuosta operaatiosta nyt vois muuta sanoa, niin ihan samanlainen homma kuin kaikkiin muihinkin autoihin oli laittaa. Takaiskarit kun on erillisjouset, niin ne oli jopa ehkä tietyllä lailla vähän helpommatkin, kun ei tarvinnut ottaa kun sitä olka-akselista poikkeen ja takaiskari ottaa alapäistä poikkeen ja se sitten lähti nätisti sieltä poikkeen. Siinä ei tarvinnut mitään jousipuristimia esimerkiksi vaikka vakkilaisiin tai mersuihin tarvii sen sisältä otettavan puristimen, niin sitä ei tosiaan tarvinnut tuossa. Ja ei muuta kuin heittelen ne paikalle. Mitä nyt jää etujousista mieleen, etujousien vaihdosta, niin korkeintaan ne 3 mutteria siellä
yläpään kiinnityksessä, että siihen piti vähän hieroa semmoista 13 millin hylsyä, että se meni siihen reikään ja sai sieltä ne mutterit pois. Monihan sieltä ottaa sen koko ylätukivarren poikkeen ja sen koko asetelman poikkeen sieltä, mutta minusta se tuntuu vähän työläältä, niin mentiin sitten tuolla. Mut katsotaanpa paljonko se todellisuudessa tippuu tää auto. Muistatte silloin ensin, ennen operaatiota, 390 milliä oli se etäisyys tuosta keskikupin keskeltä, eli tarkoittaa käytännössä navan keskeltä tuohon kaareen. Ja katsotaanpa mitä se nyt sanoo. 360. Eli tasaan 30 milliä. 3 senttiä. En olisi kyllä ehkä uskonut. 30 milliä piti oikeasti paikkansa siinä mitä se piti kipuottaa. Mites takka? Takana meillä oli 385 ensimitta tuolta toiselta puolelta. No semmonen 364 minä hyväksyn siihen. Eli se olisi niinku 20 milliä tuolla takana. 385, 365. Et siellä tosiaan se ero on sitten vähän vähempi, vaikka sen 30 piti ollakin. Mutta eihän sitä tiedä, se tippuu vielä tässä ajan saatossa, kun se tekeytyy. Kun se oli vähän ne kumit ja kaikki, niin oli silleen. Ne vähän asennot muuttu sieltä. Mut mitä mieltä sinä oot? Oliko tämmönen tiputus hyvä? Ja voiko se ollakaan, että se pitäisi olla enempi tai vähempi? Minun mielestä tää on aika hyvä.